koska no, heti näkee, kun sanoo, mutta ne on tuo kaakana. Oi joku. Että olen tyytyväinen. Pavut pekoni viskiä laski. Tosi edustavaa kuvaa tulee susta. Otatteko te tämän kepin mukaan? Uimaan. Ei keppiä mukaan. Jätä. Hei! Ja tervetuloa uuden videon pariin. Mä voikkaan kuvata, kun sattua näköinen. Ajattele, täällä on taas. Ei yhtään rikkaruohaa. Huomaa mun mettä. Sä. Mä. Oikein hyvää huomenta. Metsästyskauden ensimmäinen passi. Kyykypassi. Joo, siitä on nyt tunti, kun mä tälle kameralle viimeksi puhuin. Ja toivottavasti se mun reaktio tuli videolle, koska totta kai meni hyvä paikka ohitte, kun minä täällä kameralle höpöytän. Nyt mä sentään vähän yritän katsella tässä samalla. Mutta kyllä se metsäde on vissiin auttu, koska nyt tässä ei ole hyttysiä. Tuolta tulee. Se ei vissiin jäänyt. Tippuko se, Jaakko? No ei se täällä ole. Tuolla. Urho. Siellä. Onkin me. Oi, hyvä erytinä, kuks kävelee mettäs. Siis mihinkä ne mun hylsyt lentää? Koska ne niinku katoaa sille. Nyt on mennyt 4 minuuttia, ettei ole näkynyt lintuja. Koska, no, heti näkee, kun sanoo, mutta ne on tuolla kaakana. Kaakana. Mä oon vähän sitä miettiä, että meenkö sorsaan ollenkaan, koska lintu. No, eihän me osuta. Ei Urho tippunut. Kaatu. Jos haluatte tietää, millä mä ammun. Ammun tällä. Zoomaa tähän. Ja siis ostin tän viime vuoden kyyhkystykseen tän laatikon. Täällä on vieläkin puolet jäljellä. Ja se silloin kysyi, kun mä kävin ton yhden laatikon ostamassa eräkellarilta. Niin se myyjä kysyi, että oikeesti vaan yksi. Mä olin, että joo, eikö siinä ole 25 kutia. Että kyllä se mulle riittää. Tiedättekö mitä? Siinä olisi ollut täydellinen paikka.
Mä vaan katsoa niitä. Vau, vittu lintuja lentää mun yli. Mä olisin saanut sen siitä. Mä olisin niin saanut sen siitä. En mä vaan katsonut sitä. Mä sain sen. Oho. Se oli mun mielestä nyt eka kyyhky. No ainakin tälle voi. Ai sä oikein tuot sen tänne. Niin on mun eka kyyhky. Oi joku. Pitäisikö mun etsiä ne hylsyt, koska niitä ei saisi jättää tänne. Mutta mulla on myös puoliautomaatti, niin ne voi olla missä vaan. Yhden sain. Se ensimmäinen paikka meni siinä somettamisessa ohi. Mutta yhden sain sitten sen jälkeen ja yhtä yritettiin, mutta se ei kyllä tullut alas. Mutta täällä on. Olen tyytyväinen. Se meni ihan hyvin. Muistakaa se mun alekoodi. Oliko se siinä? Urhaa! No en, kun mä sometin tässä näin pienelle kameralle ja sitten pam! Saikko haulisuihkun siitä, kun mä tiputin tuolla? Tuli hienosti ropiin. Tuliko tänne yhtään? Silloin, ei. Mä vaan tajusin, kun mä laukaasin, että Mika on muuten just alapuolella. Ei se haittaa mitään. Tää laita silmät kiinni. Tuli justaan puolella, kun mä näin. Niin, mä vaan kerkesin ajatella, että se on puitteen yläpuolella, että sinne vaan, että se saa haulit vaan päällensä sitten. Se oli hiljasta. Joo, mitä? Elää mun haulikon päälle astu. Joo, mutta kun onko se niinku puitten väliin? Joo. Tai tuo. Se oli niinku tos noitten kahden välissä. Niinku seuraavaksi, kun ne tuli tästä mun yläpuolelta. Ei. Mitä sä sitten yritit ampua, kun mä vaan vahtaan niitä sillä. Ka, kyyhky. Sitten sä ammut. Niin joo. Oli vähän korkeaa. Ei saisi tehdä noin, mutta tein. Mä mietin, että pitäisikö meidän käydä omenavarkais nyt. Nyt? Niin. Käydään vaan. Joo. Juodaanko kahvit ensin? No voidaan me kyllä se tehdä. Sitten voitais käydä, koska ei se äiti kyllä vielä ole mökillä hereillä, että mä viittin mennä sinne. Joo. Kato, nyt mä löysin niitä. Lentääkö? Tuossa oli kymmeniä lintuja tuolla. Valtava pari ja nyt tuolla puihissa. Tosiaan käytiin omenavarkaisäitin työnä. Käytiin hakemaan omenoita. Tuotiin nyt kahteen paikkaan. Kaurille omena on peura. Siinä oli kauden ensimmäinen metsästysvideo ja tulin sitten vielä takaisin mökille äitin työ ja koirien työ ja laitettiin vähän saunanakkia ja käytiin päiväsaunas äitin kanssa. Kello on siis vasta 1:30 ja me tultiin jo saunasta.